ole hyvä. Edustaja Virtanen. Kiitos. Tosiaan kaikilla oli mun mielestä hyvinkin asiaa ja lämmitti sydäntä. Oikeastaan jokainen semmoinen asia, että hyvin yksinkertaisesti. Se, että yrittäminen, mikro- ja pienyrittäminen on tehty tässä yhteiskunnassa todella vaikeaksi ja tämä hallitus ei ole edesauttanut sitä pätkääkään. Ja se koskee ennen kaikkea nuoria ja niitä. Yrittäjäkoulutus, aivan ymmärrän sen uupumisen, näin sen kammottavan TV2-ohjelman. Se on tavallaan edelleen vasemmistolle yrittäjä ja yleensäkin nuori on aina niin kuin vähän uhka, että se on niin kuin pois siitä, että saataisiin koukkuun, tämä on karmeasti sanottu, tavalliseksi työntekijäksi. Eli tavallaan keinotekoisesti luodaan näitä rintamalinjoja. Politiikassa meillä puuttuu luovuutta, mutta ei tulevaisuusvaliokunnassa. Jos ei nämä monet olisi valtapuolueiden edustajia, niin täällä on aika yllättävän fiksuja. Jopa on ehdottanut, että pitäisi olla tulevaisuusministeriö, jolloin saataisiin tulevaisuusministerikin. Mutta sen verran sanon tässä, että minkä takia mulla on takki päällä ja toi, olen asunut Härmälässä 15 vuotta pikkupoikana 63 lähtien, tässä oli lentokenttä ja tässä tuulee älyttömästi ja täällä on yleensä kylmä. Eli mä ennakoin tulevaisuuden tällä jutulla. Ja tosiaan sen verran lohdutan siitä, että kun Sinnemäki oli siellä jossain paneelissa, niin eilen menin Akateemiseen, jossa oli tulevaisuuden kulttuuripaneeli, niin siellä oli sitten Urpilainen, Sinnemäki ja kumppanit. Joku, mikä se keskustantanoinen puoluesihteeri, Laanila. Ja mä olin ainoa tulevaisuusvaliokunnan edustaja ja aika monen kulttuuripersona, niin mua ei pyydetty ollenkaan siihen paneeliin. Se ei ollut siis, ei edes Mikko ollut paikka. Siis se oli jotenkin järkyttävä juttu. Eli mä vielä kerran totean tämän, että meillä on uskomattoman loistavia asiantuntijoita, äärimmäisen jäykkä poliittinen koneisto, joka ei suostu muutoksiin. Ja just tänä aikana, kun yrittäjyydeltä vaaditaan tulosta ja rahantekoa ja bisnestä, niin tämä on vielä kauheampi tämä kuilu, jolla vakuutellaan nuorille ja annetaan imakoilla nuorekasta kuvaa. Mutta todellisuudessa nuori on melkein tuommoinen arabimaailman kaltainen uhka sille, että tämä järjestelmä voisi jotenkin todella luovasti uudistua demokraattisesti ja niin, että te saisitte töitä, teidän ikäiset ja vähän vanhemmatkin ja pääsisitte vaikuttamaan yhteiskunnassa.